Mä oon vieläkin täällä. Missä? Jossain aivan muualla. No sit mä teleporttaan sut tänne. Sulla on Little Plushia. Oota. Miksi mä teleporttasin itteni sinun, mutta en mä näe sua. On. Oota. Entä sä teleporttaa mut sun luo? PP. Teleportteja. Ai. Mihin suuntaan? Oota, kuollaanko ja sitten... No, onks sä laittanut pitäis Keep Inventory on? Pitäis laittaa Keep Inventory. Joo. Joo. Ois hyvä. No niin, nyt se on Keep Pitäisikö Inventory. hypätä alas? Joo. Siinä oli vaan tämmönen. Mitä? Tuleeko tämmönen? Oota. Mitä nää on On. nää? Haamut tai nää? Mä näen jotakin punaisia jätkiä. Minä tsekkaan tää talo, mitä täällä on. Aether Portal. Tää on niinkö Wonderland. Niin. Onkohan mä käynyt? Onko tässä missä mä oon jo käynyt? Jotain varmaan se missä mä kävin jo. Nyt hakkaa tän alas. Mä haluun nää puut. Mutta entäs mä vaan asuttais tänne, mä tiedän. Me pitäis löytää vaan tie pois, niin olisi varmaan helpompi. No sittenhän saa mitenkään läpäästä tätä. Mä voin terpuket ainakin. Mikä waterpocket? Ota, missä sä oot? Oot siinä. Näetkö tätä? Mulla oli 2 hahmoa. Toi vaan. Hävisi johonkin. Onko mulla paljon appeja auki? Tämän ei tarvitse olla auki aina. Etikö se Aether Portal toimis? Pitääkään sulla vaan waterbuketti? Mulla on se. Entä sä laitat se tohon? Ei. Oota. Mitäs mä nyt mennään tähän? Tapahtuu. No en mä päässyt mihinkään. No ei se sitten toimi. Ei se. Vitsi. Mä voisin joskus käydä Aetherissa. Tuolla on taas Mehän voitais yrittää pelata sitä Verity-modiakin uudestaan, mutta ei vaan kysellä nyt niin paljon kysymyksiä. Niin sit se raja ei tiedä, mene pois. Mehän kysyttiin nyt koko ajan siltä jotakin. Niin. Me niinku spämmittiin niitä kysymyksiä. Tossa on talo. No täältä. Get away. Vitsi, täällä on oikeesti semmonen kriippaava semmonen niinku, tiiäksä sä, vibe. Ruokaa. Mä näen tommosen glitsatun blogin tuolla. Book and coil. Mä tänään furnasen kyllä mukaan. Hei, kato mitä täällä on. Tuu tänne, kato. Tehdään alakertaa. Mennäänkö tästä? Mennään. Otan tää paikka, ei. Mä vihaan tätä paikkaa. Se suffokeittaat. Oi sä... Mikä nakki? Mä oon käynyt täällä. Tänään nakit. Who are you?
Joo, miksi? Mä en tykkää tästä yhtään, tän ja semmonen ärsyttävä. Hyi! Hyi saatana! Kuka tuo on? Onkohan tässä se Wonderland.jar? Tulee kun Meatman tuolla. Mikä Meatman? Miten nuo askeleet on? Vitsi, tää on ahistavaa. Oh no, tää on sairaan ahistava. Mua ahistaa. Joo. Joo, mä en näe mitään. Mihin me mentiin? Häh? Oh hell no, mä oon tämmöisessä cobblestone paikassa. No. Mä teleporttaan sut tänne. Joo, sä vaan katosit. Mihin sä menit? Mä oon täällä samassa paikassa. What? Tosi itteni sinne vahingossa. Mutta mä laittoin sille, että teleport Teemu. Miksi mä ite jouduin sinne? Mulle riitti No ehkä mä hyvä, että rikon mä nää. pääsin. Miksi täällä on vaan jotakin saatanan hole-spikeja? Haluanko ne pois täältä? No iteekin tähän ärsyttää. Minä käytävät on tällä nyt isompia. I want to get out of here. Oota. Miten sä pääsit Mutta noin? pitääkö mun Teemu laittaa niinku teleport ja sitten Teemu, kun mä vahingossa teleporttasin niinku sinuun nyt. En kyllä tiedä. Mä en tiedä mitä sinä. Tää mesta on niin outo. No, onko pakko Joo. laittaa numerokoodeja? Mä ahistaa tää joten. Hei, mä annetaan alaspäin. Ei, tässä on pelkkää bedrockia vaan. Entä ylös? Joo, mennään ylöspäin. Oota. Mikä toi on? Miksi mä en pysty tekemään mitään? Ei, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ei, mitä tapahtuu? Mä en pysty tekemään mitään. Mennään ylöspäin, tuu äkkiä. Jatketaan ylöspäin. Nyt nää on isompia. Mitä? Joku semmonen PNG-hahmo tuli mun sumskeras. Mä olin nähnyt tämmösen chikan. Tämmösen kanaa. Täällä on joku chesti. Tää on niin ahistavaa oikeesti. Mä oon pois täältä. Käppi. Mä oon kirjoja koko ajan monta. Oli pakko tuo, kun mä kuulin kävelyä. Eikö tää aika hyvä modpack? On. Am I living a bit? Haluatko sä kattoo näitä kirjoja, mitä näissä on? Miksi tässä on portaat? Mennäänkö näitä portaita? Onko siinä mennäänkö ne alaspäin tännekin tiettyyn En suuntaan? tajuu. Mennäänkö ylöspäin vaan? En mä tiedä. Ei täällä on portaita. Näytä. En mä tiedä, nää vaan loppuu yhtäkkiä. Mennään ylöspäin. Mä en ainakaan näe mitään muista. Seurataan näitä portaita, no niin. Joo, eikö sulla tullut jotain? Tää on varmaan niinku ahistavin kenttä tässä. Now playing. Otin sen pois. Saanko mä sen levyllä? Tää on joku uusi huone. Hei, entäs me nukutaan täällä? Joo, mä en pysty tekemään mitään. Joo, mitä tapahtuu? Oliko sä joka rikko näitä blokkeja, koska mä en aikaan pysty tekemään itse mitään?
Ei seuraa, mä löysin uuden huoneen. Joo. Missä? Täällä on sänky, entäs me nukutaan täällä? Joo, mulla on 2 sänkyä. Mennäänkö nukkumaan? Siis bedis obstructed. Mennään nukkumaan. Ei mitä. En mä pysty nukkua. Eikö? Mikä on tää mesta? Mun inventory on niinku täynnä, mun pitää heittää tavaraa. Mullakin on ihan täynnä. Joku hole 2 blank. Veditkö sä olisit jumissa tämmöisessä oikeassa elämässä? Mä niinkö vaan rukoilisin jo. Että pääsin pois. Tää on vähän niinku Backrooms. Joo, kuinka iso tää on? Mitä me tehdään, jos me löydetään milläkään ulos täältä? En mä tiedä. Pystytkö tästä teleporttaa jotenkin toisen dimensioniin? Tää niinku on ihan loputon. Oottaa, sä oot niin kaukana. Tää on ihan niinku loputon vaan. Onko sulla se Gyros minimap? Niin tää on varmaan... Ei tuolla ole. se... Ei kuva, se oli vaan tommonen piikki sittenkin. Pääseekö täältä edes pois? Oliko sekin tämmösiä slime-blokkien ääniä? Onko se vaan näitä? On näitä outoja. No vaan noita. Tää on kyllä pitkä. Pitäisikö vaan kuolla tai jotain? Se me voidaan kuolla. Laitaks vaan slash kill all. Kun meillähän on keep inventory kuitenkin päällä, niin... Mä menen ylöspäin. Hei oota. Tulee Bedrockki vastaan. No mikäs täällä Tosta. on? Mä tipuin jonnekin alaspäin. Tää alkaa olla vähän kiroutun näköinen nää huoneet täällä. Mihin mä menin? Tää on taas stone. Muisyle. No mikä oli mun takana? Joo, mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mä en uskalla oikeesti. Se on oikeesti niin jotenkin oikeesti. Mä löysin muuten sen uuden lasin. Täällä on muuten jotenkin Mä löysin uuden huoneen, tuu tänne. Mennään tästä. Ei. Joo. Ei. Oh hell no. Oh hell no. Ei, mä en oo käyttänyt koko tänä aikana näitä tortseja nyt mitä kun... Oh hell no, mä en halunnut tämmöstä. Miksi mä sitä juosta? Oh! Joo mä kuolen. Joo mä kuolen. Joo, mä annan se vaan Mitä täällä tapahtuu? Ja nyt tästä Stalker-tyyppi tulee. Oh hell no. What the fuck? Ja Stalker-tyyppi tulee tänne. Apua. Jätä mut rauhaan. Ei. Näetkö sä tänne? Apua. Se ei voi auta. What the fuck? Juu, tää tulee Mikä Suomi on? Nää vaan spankillaa meitä. Mikä toi on? Mikä on toi pitkä jättä? Joo. Mitä ihmettä peli alkaa? Mä voin. Mä oon tänne jumissa. Joo, jättäkää meidät rauhaan. Joo, mä en voi Mitä sä vieläkään liikkua teleport. Mulle tuli joku... Voinko teleporttaa mun? Before you go,
It's time for Teleporttasit sä Osaki. jonnekin? Joo. Teleporttaako minut sinne vaikka? Ei mä voi. Eikö sulla oo? Ei mulla oo sähköä silleen, että en pysty käyttämään sitä jonkun takia. Sun mitään Eiku, mä voin päästä sinne. Onko se joku uusi paikka? Ei, tää on vaan se brick-paikka. Mikä on tää peli? Mä vahingossa tulin sinne. Mä en voi edes liikkua. Hypätään alaspäin. Mä en voi liikkua. Mä en voi liikkua. Annakko ton? Joo. Tapaaks sä mut vaan? Ai tapaanko sut? Liikkua. Joo, apua. Mä